Perjantai aamu junalla jatketaan. Noustaan Kleine Scheidekille, sieltä Eicherpretzerille. Ja kävellään sitten lopulta Eicherpretzeriltä alas Albigeniin. Sieltä junalla. Eicherpretzeriä pitkin alas ja rintavaa siinä. 1 kilometriä. Tietty määrä paljon nostaa sinne juoksella. Ensin hirveen heilu ja sitten rauhoamisen ja siihen. Siellä on uusi läks ylös jo. Joo. Ja saman tien läks. Se vaihto. Tämä on koukku irti, koukku kiinni, uuteen ja... Tuolla kivien päällä. Joo. Joo. Hyvin bongattu. Please make your way to the green gates and scan your ticket. Individual passenger. Puolella. Eli Myrre näkyvissä, missä käytiin siellä joka päivänä. Tuolla alempana, huomattavasti alempana. Esta es punto de vista. Neliökilometriä kokoa ja Italian suurin jäätikkö. Metrin lunta ja siitä muodostuu lopullisesti jäätä, sentti. Nyt se alkaa pakkaantumaan, sitten tulee se niin sanottua firniä. Meidän taakse jää sitten Mönk ja Eiger. Siellä on vaeltaipali lumella. Laskettu joku, mitä mahdollista. Sieltä tehdään latukone tekee lattu. Joo. Tuo on lumetuslampi. Ja tuolla on toinen tuolla. Tuohon kauempas. Tuo on Interlaken, mikä ne siinä on kaupunki tuolla. Joo. Tuossa on Kleine Scheidek tässä alhaalla. Grindelwald. Ja tuon munkin takana on nyt sitten Aike. Tuo toisella puolella katoikko nää, kun ne on niin hienot pilvet. Yes, it's for these heights, yeah. Pitchilier. Katsotaan, Minkäs pingviini? Mulla on kuusi tunteita.
katsoa tännekin vielä vilkasta. Niin. Suklaata. Lautelut. Niin, pakko siinä on. Se on käsitöitä. Mikäs herra siinä? Se tekee sitä puhua. Näet sä Jaapis tässä sama hintas? Siit vielä sit. Ja laskeutui köyrevaras. Kaks pitää ylhäät kiinni. Ja tuolla hiekka päällä. Tuolla on monta. Nyt paino jalas. Hurja päässä täällä jäisi ihan kevyesti. Niin, no joo. Eikä tää niinku ole silleen varmaan edes haastaa, mutta haluan sen pitää, että se tietyt reit on tarkoitettu pyörille, tietyt reit ei ole tarkoitettu niin. Pyörille. Papissakinhan se ongelma, että silti ihmiset on jäljessä kakia. Siinä on ollut kukkassi. Se onko se niiden tekemä tuo koko pesä sitten? No, 1938 nyt ensimmäinen reitti, mikä on nyt tähän piirretty tähän karttaan. Hotelli näkyy siellä. Näkyy.
Ja oli tuolla ylhäällä oli jäätikkö ja siellä oli noin jäätikköjärvi. Se on paikallinen kiiruna. Juna-asema tuolla. Kyllä. Isäntä ikuistaa. On hyvä. Super tack. Unglaublich.